No niin, morjesta pöytään. Se on Tubeille in the house again. Hei, kiitos kaikille, jotka kävi tsekkaa viime video. Nyt on sit järkyttävän kovaa tavaraa tarjolla. Meidän yksi reissuvideo. Oltiin Joni ja Chukin kanssa vähän hämmentää Berliinissä ja Prahassa. Ja tää kandee tsekkaa. Mä viime videolla sanoin, että mä teen maksimissaan 5 minuutin videoita. Mut tää kestää nyt 15 minuuttia, mutta tää täyttää actionia, että tää kannattaa katsoa. Tää voittaa perus reissuohjelmat mennen tulle, koska Tubeille hoitaa. Hyypäkkää iineen, nauttikaa videosta, laittakaa kommentteja, muistakaa tykkäällä, seurata kaikkea. Tää mun homma on vasta aluillaan, mutta meitsi ampuu heti kovilla. Ei mitään, hyppää iineen, mukavia katseluhetkiä. Laihialaisia turisteja mentiin jälkeen. Taas mennään. Mitä pitää laittaa vaimolle viestiä? Kenelle niistä? Sano mistä tulee. Sitä siitä tulee. Kyllä, kyllä. Pelkkää hyvää. Mut painat loppupeleissä. Aina. Tarpeen. No joo. Los Bastardos liikahtelee. Tällä kertaa mennään Prahaan. Joo, nyt saavuttiin meidän huudeille nyt sitten. Täällä Jooni Master Pimp Parhiala oli hoitanut meille mestan täällä. Ja tätä oli 17 euroa yö. Joo. Niin kuin per naama. Joo. Ei kun siis yhteensä. Joo, niin. 3 pekkaa vähän, yli 5 euroa ja ei mitään, meillä on oma parveke täällä. Jatkat siellä chillaa. Oikein laite kuinka? Paljon lähtit maksaa tää vodkapullo? Mitä? Mitä? Siis vodkapullo 3 euroa? 3,50. Teetä, siis jos niinku ongelmissa oltiin alkoholiongelmaa, niin kyllä tänne kannattaa pakoon lähteä. Se on ihan varma. Joo, ei mitään, otetaan vähän, syödään pöperöä tosta ja pari pillusut ja... Joo. Ei musta laita, sit laita vähän ylhäällä katsoa, mikä täällä on kulttuuri. On muuta. Kasmiri vadelma vene. No niin. Täällä sitä ollaan Prahan keskustassa nyt sitten ja jengi ottaa aika lungisti ja vähän bishee ja ei mitään, all good. Testataan vähän street foodia, paikallista kulttuuria. Tällainen pitää. Mä voin jätkä antaa, jo enää ananas. Nyt sä et oo ananas mä, sä oot hot dogi mä. Joo. No näitä malli esimerkiksi miten nämä hoidetaan. Joo, joo. Ui vitsi, on varmaan hyvää. Okei, jätkät. Mitä kello on joku 6 illalla? Joo, puoli seitsemän. Mutta me lähdetään tsekkaamaan toi yksi puisto nyt tuolta ja tää ilta menee varmaan aika ding dong. Tultiin tuolla Uberilla, Joni on meidän Uber vastaava. Se on kyllä kätevä homma, kun sijaintipalvelu päällä, niin se ottaa sen sun sijainniin ja sitten sä vaan laitat siihen. Voit sormella näyttää, että mihin me mennään ja sitten laittaa vaan, että hae kuskia. Ja todennäköisesti kuski tulee aika hätäisen siihen. Puolta halvempaa kuin taksilla ajoja. Hemmetin hyvä meininki. Los Bastardos laskeutui. Mä en enää muista mikä puisto. Tää oli joku puisto. Puisto, hyvä. Makea puisto. Täältä näkyy koko kaupunki. Hienosti. Huh, letkeitä meininkiä. Laihialaisia turisteja täällä kuvaa. Onko jätkä täällä Romo kuvaamassa? No, Romo kuvaamassa. Joo. Ristu poika. Panoraamaa. Yeah. Ristus on komia, on aina komia. Okei, okay. Aika lungi meininki. Jengi hyvis. Totta.
paljon ruokapaikkoja. Mut meidän plääni on nyt seuraava, että me mennään tästä keskustasta vähän kauemmas, koska me ei haluta maksaa niin paljon ruuasta, me halutaan. Okei. Dude soitti siellä viinilaseilla ja vedellä jotain musaa. Ei, mutta siis täällä, kaboom! Kaksi lahjalasta turistiopako pyörimässä. Oho, oho. Ottaa vähän. Mikä irlantilainen hevosmies siellä? Parhaat petsit aina. Täällä jäbä jaakaamassa, kun sillä on hommia, niin oikein notkuu tasoi. Se oikein noottu, jos toi olis mun ravintolassa hommis, mä antaisin potkut sille. Joo, hyvä. Mene sisälle notkumaan takas. Niin, niin tota. Tää on muuten hyvä biisi, tää on saatana. Oh. Tää on meidän lempparibiisi. Niin semmonen juttu tuli muuten tässä mieltä, että se on ylikivää aina lähteä jätkien kanssa reissuun, kun ne kävelee. Mä en tiedä mikä tää juttu on. Mä en oikeesti tiedä mikä tää juttu on. Mut niitä pitää aina kävellä 10 metriä meikään edellä. Yleensä ne kävelee niinku pareittain. Mutta nyt esimerkiksi ne kävelee, joskus ne tekee myös sitä, että ne kävelee tota niinku peräkkäin. Ja sit niillä on kuin pari metriä väliä. Mut sillä on kuitenkin ideana, että kaikki kävelee erikseen. No kato nyt. Nyt ne kävelee taas tuolla käsikädessä. Laihialaiset turistit. Part 129. Siellä ne menee taas. 10 metriä edellä. Siis tää menee jo oikeesti käytännössä ihan överiksi niinku. Los Bastardos laihia 10 metriä. Aina pitää olla turva-aseistus. Siellä ne menee. Perus 10 metriä. No joo. Eile oli eile. Tänään on tänään. Tänään me lähdetään Berliiniin. Budjetti kusee. All good. En tiedä mitä tässä pitäisi tehdä. Tää on vähän tällaista tää kaupunkilomailu. Joni, minkä meininki? Mikä maa? Mihinkä me mennään? Mihin? Niin, nyt mennään juna-asemalle ja yritetään päästä Berliiniin. Yritetään bussata itseään Berliiniin. Okei. Ihan letkeet. Miten onnistuukohan se? Joo, mä en tiedä miksei. Maksetaan taas. Ne. Eilen meni kaikki fyrkät ja no, no money, no honey. Yep, no money, no honey. Jos on tsuuku, on lippu. Jos niin, ei oo tsuuku, on lippu. Niin, se on muuten taas vittu. Tsuukuilla. Niin. Tsuukuilla. Tsuukuilla, mutta ei oo tsuukuja enää vittua. Mitä toi olis ollut juna? Se olis ollut 60 euroa per... Ei riitä. Ei, vähän yli 65 joo, euroa joo. Per naama. Ei pysty. Huomenna puolet halvempi. Niin. Sille. No, tosiaan sitten me jäädään tänne. Ei, mutta sillä hinnalla me saadaan täällä kuitenkin hotellit. 2-8 yöksi saatana sillä hinnalla. No. Ruuat ja juo. Niin. En mä ajatellut tänään muutenkaan juoda. En mä ajatellut tänään muutenkaan juoda. En mä juo tänään. Ei. En mä juo tänään. En mä juo tänään. Näkihän sen Sogi ja Reettakin kuinka. Niin ei tänään nyt sitten mitään. Mutta tänään ei kyllä juoda yhtään mitään. Ei pysty. Ei pysty. Juuki, onko sama vielä? Joo. Joo. No niin. Mitäs se on? Ei se jotakin kannabis absinttiviinoa 70 volttista. 100% natural. Testi. Oi oi oi. Uffo. I'm not gonna fall again. Mitä sanoo? Despacito. Ei ku Desperado. Los Bastardos laihias on Desperado. Mitä irlantilainen hevosmies sanoo? Vanha juoppa. Irlantilainen hevosmies pesi aamupalaksi hampaaskuun näillä. Tää on ihan hyvä.
No joo. Just saavuttiin Saksaan Berliiniin Prahasta. Tuli vähän semmonen tilanne, että meillä ei oo mitään yöpymispaikkaa. Täällä ollaan sit takas Prahaa kahden päivän päästä. Partakin pitäis ajaa. Joo. Ko. Lähetään jätkien kanssa perjantai-ilta Berliini. Lähetään syömään. Otetaan Uber. Ja mennään yöhön. Oi vitsi. Mennään työväentalolle vähän pitämään puheita. Lukemaan Raamattua. Ja naukkailemaan sivistyneesti punaviiniä. Ehtoollispunaviiniä. Ehtoollispunaviiniä. Mehän ei viiniä juoda niin. Ei, me ollaan, niin kuin, me ollaan aika non-päihde. Yep. Aktivisteja. Jep. Niin, elämä on parasta. Alkaa aurinko laskea, niin mekin voidaan mennä pihalle. Elämä voi päästä. Joo, tänään on ollut kyllä hyvä päivä. Hyvä päivä. Juukalla oli museo kierros, mikä piti tehdä. Ja Joni meni Berliinin muuri. Berliinin muurilla piti käydä. Kyllä me käydään siellä vielä. Käydäänkö? Käydään. Joo, otetaan pari kaljaa. Chugi. Ja se voi mennä. Voidaan mikä video. Mikä maa, mikä valuutta, missä ollaan? Ollaanko Saksassa? Euro palaa täälläkin. Why not? Why not? Meksikolainen kokainikauppias siellä. Mitä why not? Irlantilainen hevosmies kuittaa tähän väliin. Tultiin tähän käymään Berliiniin. Otettiin tosta filppareilta. Sama guy vaan homeboy Sebastian. Otettiin messiin tosta noin. Niin tuli vähän näyttää mestoja tänne näin ja miksei. Totta kai nyt me ollaan täällä sitten ja all good everything. Hey guys, what's boys alive in Berlin? Two Finns here. Straight from Philippines. Yeah. Let's have a good night. No joo, otettiin tosta perinteinen Uberi alle ja Nyt on E-sarjan Mersua alla jätkille. Okay. How's the speakers? Can you put a little bit testing? Testing? Yeah, it's just the speakers. No. Okay. Ei mitään, lähdetään juna-asemalle ja lähdetään takas Prahaa sekoille. Nyt tullut varmaan kuin plus 10 kiloa tällä reissulla. Pelkkää currywurstia ja kaljaa. Jägermeisteri. Okei, Lullabies back in Praha. Berliini oli aika rasvane, aika täynnä hiilaria. Paljon bissee, olo on kuin kultakalalla. Mega pöhö. Niin, ei mitään, lähdetään metskaan meidän yömestaa, saatiin Airbnbin kautta jälleen kerran taas. Mesta ja... Hesputti näkymää. Okei. Okay. Niinku why not? Niinku. Tavallaan kun miettii tilanteen niinku luonnetta. Niin why not? Nyt on sanonut, että aika jees. Aika todella jees. Nyt on muuten tilukset kohilla. Niinku kelattiin tässä jätkien kanssa, että kun oli aika bulli toi niinku Saksa pari päivää. Aika semmonen rasvahiilarin hyrrä niinku. Niin onneksi tää Praha on aika lightweight. Oi vitsi, me eksyttiin tämmöseen uuteen johonkin baariin ja vitsi. Voi että, ne halus että Lollapa täkää itsensä tähän baariin, niin me täkättiin. All good. Täällä on havaittavissa ihmisen kehitystä. Poika polkaisee ensimmäisiä askeleita.
Tosimies ei nosta penkistä vaan, ei kun pankista. Penkistä vaan pankista. Jee. Kovaa hommaa. Jep, tilanteet luonteesta. No, täytyy ottaa huomioon, että tänne lähtee, niin rahaan palaa rahaa ja pitää olla pengaa, että pystyis pengaa. Että tässä on pari päivää kyllä suukuja heitelty ilmaan vähän. Jooni, mihin me tultiin? Mikä tää oli? en mä muista ton nimeä, mutta se on kommunismin uhreille tehty muistomerkki. Okei. Okay. Nice. Sä pyydät liikaa. Makee. Pikku digidogi bagi. Oi vitsi mikä koira. Oli kyllä komea koira. Oli komea koira. Oli komea koira kyllä. Part 290 Los Bastardos laihia 10 metriä edellä muita. Juki aina väittää, että pöllitään latureita. Sillä menee aina laturin jumiin. Joo, viimeistä päivää vietellään. Nyt täällä aamu herättiin. Kello on 12. Muikkeli tulee pian Svetlana hakemaan avaimet. Ja meikät lähtee tästä. Mitä meillä on? 8 tuntia pitäisi keksiä jotain tekemistä. Ulkona tulee vettä kuin Esterin perseestä. Homma on all good. Hyvä. Raha kohteli hyvin. Jätkien kanssa passattunut koko päivän tässä yhdessä pubissa vähän syötyä ja juotu. Tääkö vielä? Ei hykeä. Rolapa kuittaa. Kyllä. Vielä reissun viimeinen 10 metriä päivitys. Muistakaa aina suomalaisen oma kupla, oma alue. Vähän sama kuin armeijassa opetettiin kaupunkitaistelussa. Pitää turvavälit ja kuljetaan joukkueessa. Yksi kulkee takaperin takana, yksi etuperi edes ja yksi tsekkailee sivuille. Näin se menee. Lollapa hiihtelee. Desperado lähtee valloittaa Tamperetta. Yö on väistynyt. Desperado menee nukkumaan. Me jatketaan Chugi Manin kanssa valloittaa Vaasa. Vaasan valloitusta. Kyllä. Ei siinä mitään, laita kerroja. Los Laihias Bastardos ei taipu koskaan kuitenkaan. Rakkauden muskettisoturit. Kyllä. Kyllä. Ei mitään. Peace out. Tsekataan taas, kun reissataan seuraava kerran. No siinä on mies rakkautta. Niin, mitä sai Ilkka-poika? Vanhemmat haki itsellensä kunnon quarter pounder, niin mitä meidän kulta mussu sai? Mitä? Mitä Joni setä toi? Oi että, täällä on tää mun lemppari. Oi että, mikä se oli? Ei oo siellä kepsuttia, aikuisilla on. Siinä on sulla tippuria.